Tää on... Miks mä oon maassa syö näin niinku 4 blokkia? Lassilla lagaa. Sä, mulla näkyy vaan kun Link seisoo tossa ja hakkaa ilmaa. Lassi, please. No niin, nyt mä oon pois täältä. Onko Lassi Linkki? Okei. Miten sitä painaa? Lassi on pimppi. Ei. Lampu sanoo mulle pahoja asioita. Tapaas se. Laavalampu. Missä te ootte? Ei, vaan lampu. Mä teen mun talon tähän. Hei. Hän on vaihtanut mun skinia. Itse. Done. I won the game. Herran kiniä vuoteen. Siis, miksi aina? Kenen tahansa kanssa mä pelaan? Mä oon kattonut pelata mun siskon kanssa, mä oon kattonut pelata Aken kanssa, mä oon kattonut pelata teidän kanssa, mä oon kattonut pelata sen toisen kaverin kanssa. Kenenkään kanssa mä en voi pelata vittu tosissaan. Mitä sä tarkoitat? Kuka pelaa tosissaan? Petri, eikö Jukka? Minusta tuntuu, että nää vaihan niitä. Mä lähden. Joo. Hei Jukka. Ei Jukka saa jäädä se alu. Mun puolesta... Saamari! Ko? No mun puu. Oh, äkkiä! Poimin ruusuja! Se häviää muuten ensi updateissa. Mun pakko pitää vielä yhtä. Ne sun peli krässää, sun käsi katkee, kun sun kädessä on ruusu. Noin. Mä muistan ensimmäisen servulle, millä mä menin. Mulla oli ruusu siellä kädessä. Mä pelistin koko peli ajan. Sitten poimistin laava. Sen takia sä kuulit koko ajan. No niin. Mä löysin koalia heti. Säkin teet vittu kikku. Nyt. No niin. Mä hetän kananmunan, että peli kaadu. Mä hetän kananmunan lastille, että se ruuta pois. Liika. Se oli liikaa ja lasten koneen. Ei kun mä disconnectasin ja tulin takaisin, että... Kuratit. Taas mä oon maan sisällä. I'm done. Herra jumala. Miks mä saavun aina maan sisällä? Miks tää servu lakaa? Miks on paska? Kun minä tulin tänne. Tehän alu... Hei. Mete! Mete! Oota! Me tarvitaan talo. Koska tulee muut zombie. Hei, tee meille uuni. Mulla ei oo tarpeeksi enää kiveä, mut mä käyn hakeen lisää venoa. No, mulla on kans tässä pikaksi. Hei, mä haluan sen puuta tuossa. Petri. Tuossa on sulle pikaksi. Ja siisi. Vittu heti kumpikin sille pikaksi. Kyllä. Vittu mä tein. Mä käyn... yhdistän ne, niin tulee paljon paremmat pikakset. Siit tulee timantti pikakset. Mitä? Näissä on se buffit! Se lukee, että attack damage +2 näissä. Joo, siis näissä on kaikissa nykyään. Hei, kuka haluaa... Semmonen attack damage... Kaikissa on attack damage +2. Uuni. Hei, me en tarvii tehdä yöksi suojaa, koska tulee niitä zombi-raiskausjuttuja. Ja mä tarvin ruokaa. Raping time. Miksi sä teit kraft? Tarvii ruokaa mulla minimissä. No mä tein sen tossa aiemmin. Täällä on furna se. Et joo. Joo, hyvä. Joo, hyvä. Mä en tykkää tästä alueesta. Mä tykkään tästä vielä tosta vihreämmästä alueesta tuolla noin. Tää on tarpeeksi vihreä mun texture packilla mulle. Hei, heitä tonne koalit. Oko. Siinä on kaikki musta tuntuu, että tämä ei vieläkään oikein toimi minulle. Musta tuntuu samalta, kun se seisot siinä paikalla, se hakkaat ilmaa. jos mä koitan lyödä sua. Lassi. Oota, älä tapaa sitä. Lassi. Sä olit paikoin, Lassi. Sä et liikkunut. Mä voin hakata Lassia. Do something. Mä en voi hakata Lassia. Lassi kerrankin hyödyksi. Se on hyödyksi, se on paikallaan. Täällä. Ja Pete, sä ehdotit... Ja Pete, sä ehdotit, että Lassi pitäis tätä servua. Milloin mun mukaan semmoista ehdottaa? Petri, sinä monsteri. Sä sanoit sillä kauan sitten. Sillä kauan sitten mietin, että kuka sitä sitten hostais. Sä vaan sanoit, että no Lassi, on tehokka kone Lassi vois. Ei vittu, ei tällä netillä. Petä, onks sulla nälkä? On puuta. Petä, onks sulla nälkä? Onks sulla nälkä? Tos on puuta. Onks sulla nälkä? On! Äänäkää me... Te liikutte. Wow. Halleluja. Sä mullakin on nälkä. Halleluja. Sulla... Tätä... Lassi. Me ruveta toimimaan. Hei, liikku mukaan. Tässä on puuta. Onks sun nälkä? Tässä on puuta. Porkchoppi näyttää ihan tikkarilta mun texturepakille. Hei, liikkuunko minä? Sanonkaan. Ei. Sinä olet vähän se liikku. Et ookaan. Lassi. Kaikki kerääntyy Lassi. Häh? Lassi. Uhrataan se... Sen... Nyt uhrataan se anusjumalalle. Oi, anteeks. Ei midist, mulla on... Vittu. Tossa. Ääääää!
Ei, mä oon alle, se on mä saan damage. Joku löi mua. Aa, ei sulla ole. Löi takaa. Vähän. Hei, kuka haluu miekan? Ollaan hakattu sitä ihan helvetti. Hei, tänne kuoppaan. Mä teen hei, kuoppaan meille. Lassi, Lassi. Mitä? Tuttakö te tänne minun kuoppaan? Ei Lassi, kun laavalampu. Petri, haluatko miekan? Tuttakö tänne? Hei, me pitää oikeesti. Täällä on pakko lukko. Täällä tulee ilta, jätkät. Hei, Lassi, ei kun laavalampu, eikö lepakko? Ota kivimiekka. Heittäs vittu torsi tänne. Haluun palo. Oota. Mä haen furnasen. Minä teen sen, mä oon varmaan kaikista arvoa. Nää seuraa teidän after imagi. Eletäks me täällä? Kyllä. Hei, mä otan nää porkchopit eka täältä ja sit mä siirrän kaiken sinne. Tapa vittu kanoe. Joo. Tossa vieressä on kana. Ei me kuolla tänne, niin mä ajattelin Sashankin kanssa. Sit me kuoltiin. Ai tämä on Batman luulta. Onko Lassi tämän tulossa mukaan? Se vaan seisot tässä paikallas meille. Lassi! Pois siitit! Siitit pois! Hei! Minä liikun! Ei liiku! Oh, Lassi! Nää päivityin! Lassi päivity! Lassi aivot kannan ohjelma! Ai! Ai! Lassi! Tullu Enderman, käydään raidaa! Jatka vaan Petriä, jes! Mene Lassi pois! Mulla on miekka! Lassi, oota! Joo joo! Mikä? Missä on? Älä hakkaa Petriä! Petri, I save you! Tuolla on Enderman, käydäänkö raidaa? Tänne, se portsi! Tappaa se! Laava, mennä hakkaa se! Se on skelet! Hakataan sekin! Hakkaa! Mä tuun toiselta puolelta. Hakkaa kaikki! Wait, Lassi ei pysty respawnaa! Se on leftas. No mä laukaan uudestaan. Älä mene veteen, se on! Joku au! Hyvä. Paska. Sen tässä aimea. Hitsi kun mulla on se... Tapetaan toi. Voitaisko me nyt niinku mennä sinne poppaan ja valolla ja... Oota, Pete seuraa mua. Voisitteko te auttaa tää Endermanin kanssa? Kyllä. Tuu tänne suojaan. Pain, why? Mä teen katokseen sinne. Se tulee. Katokseen alle. Oota, mä laajennan tätä. Niko, tuu tänne suojaan. Tuu tänne suojaan. Niko, juoksit tän alle, niin sä voit tappaa sen rauhassa. Joo, mä tiiin. Älkää häirikkö sen. Mä oon täällä! Petri, varo sitä. Missä meni? Varo, Pete! Lopaa! Batman! Ooo, ei, missä on Ender Pearl? Ekana yönä Ender Pearl. Tokana yönä Endi. How to base. How to base. How to play Minecraft. Tuolla on creepereitä. Pitäis mennä se meidän linnaan, tonne meidän luolaan. Joo, mä puran tän. Joo, lähetään. Linnaan. Patenttilinna. Se on linna me. Kotiini on linnan videon. Kuka mua tuo on? Täällä. Lassi on täällä, kuka ei näe Lassi. Se on Ninja. Onko Lassi täällä? Eli se kämää täällä vitun luolassa. On Lassi täällä. Vai minä täällä? Missä? Pitää vuoren päältä tällä hetkellä. Tossa on furnase. Mä laitan... Kuka ei vaan näe ikinä mua. Lassi, tuu tänne. Ei! Tuu tänne, sä tarvii. Joo, sori. Kuule skeletoni, kuoppaan. Mä en näe vielä yhtään mopea. Mene Lassit! Vikke Lassi. Missä? Eli se teleporttelee niinku kuin Enderman. Jep. Lassi, tänne! Mä konstraktaan tehdä. Oikeesti, elätä! Hei, mä sain hiekkaa! Ensimmäinen asia, joka minä sain maasta. Mikä tappaa creeperi? Ei, Niko! Au! Ei voi teidän kanssa. Sitä hei, nähänkö PG reaaliaikaisesti? Säkkäät tuossa kanoon. Se on jo paljon sanottu. Joo, et oikein näe reaalinti aikaa, mutta... Siinä on ovi. Tuukse tänne... Kaikki tänne kämääseen kuoppaan. Hei, tuo creeperi! Missä sä Lassi oot? Hei, hetkää joku mulle pikaksi, mä vähän laajennan tätä. Lassi, missä sä oot? Piivossa. Mutta laajenna tiettyihin suuntiin, kun jotkut ei pysty. Nää asut ehkä tuolla, mä en ihan varmaan siihen. Se tuli sulle takas! No, mä annan se uudestaan. Hei, se creeper räjähti. La-
Lasse räjähti ajatus. Mistä fighting creeper? Mä käsin, että missä vittua? Hei, nyt mä oikeesti spawnasin varmaan. Varmaan. Mä järkkään inventori vähän. Onks kaikilla kaikki... Tarviiks joku jotain? No eikä tästä tuu sitä kiveä niin paljon, että kaikki voi tehdä sitä. Ei ihmiset. Kato Lassi, moro. Tuu sisään, älä istu siellä. Tule! Älä käy... liiku! Tänne, sisälle. Sä kuolet, jos et tuu sisälle. Mä oon jo sisällä! Pete, tapetaanko se? Lasse tulee ovelle, eikö sä pääse sisään? Pete, anna sille varoitus. Se vaan kyykit sinne ovella. No, tuut sä. No niin hyvä. Lakaava Lasse. Tää on meidän lepakko luolla, Niko. Onkin Lasse. Tää on Nikon Batcave. Nyt rakentakaa mun. Pete, sä oot tästä lähtien Alfred. Lasse on Robin. Kuka mä oon? Onks mä Ebin? Tämä Rainbow. Mä oon Ebin. Saks mä joutu anteeksi Lasse? Mä en tiedä, mitä hyppää mun pikkiin eteen. Saiks sä sitä? Jehe, mä sain. Saiks? Oho. Sain. Toli paljon sanottu. Niko, elä mee mun pikkiin eteen. Siis saiks Lassi? En pysty mainaamaan. Oho. Mitä? Niko, voi sitten mun pikkiin eestä. Mä käyn ulkona. Tuli vaan kysymään. Vähän liikuntaa. Ei muuten oikeastaan ove. Ota vähän liikuntaa pihalla. Mitä tästä kun tulee tunnelle? Kaivakaa portaita. Ei Lassi, tuu se mukaan. Ei kun laava. Niko, mennään tappaa. Ota Lassi, mä otan meille soihdu vähän lähemmäs siihen. Saa mitenkin valoa. Tapa toi zombi. Okei. Tapa toi zombi. Ei mua mitä. Mä voin lähteä tästä sivuun eppäin, niin se ei juoksee mua päin. Seuraa sako, varo, toinen, varo! Eläkää posauttako meidän talon kanssa. Lähetä sitä. Ei mistään posauta. Kyvä räjähdys tuli. Voiko creeperit juosta vai oliko se vaan lakipiikki? Kaikki puhuu samaan aikaan. Se oli varmaan lakipiikki, koska eikä ne voi juosta. Ei ne, ei ainakaan vielä. Tässä. Mä veikka. Vittu jos ne joskus oppii niinku juokse. Se on aika karmi vaan. Ei tässä kun menee enemmän niinku valon lähteitä. Minä ja Lassi ei oikein tykätä tästä. Meillä on yksi soihtu, mitä me vaan niinku tuon vaan lähemmäs sitten. Niko, tuu silleen ihan hämähäkkää. Me tarvitaan varmaan sänky. Tai en mä tiedä. Ootaks, mulla on... mitä teette? Tuleeko tässä meidän oikein niinku asumusasumus? Kyllä. Tämä on niinku ihan maini asumus tai semmonen. Joo. Tää on bad game. Luolasysteemejä. Ai. Mulla ei ole enempää. Hei, saanko tikkuja? Ootas. Kun mä en hau jaksa käydä hakemaan puuta. Mulla on puuta. Nälkä. Lassi, onks sulla nälkä? Ei. Ota toisin. No mä otan sen tonne mainaamaan mukaan. Niin, mitä tikkuja sä tarvitset? Miten sä kaivat? Jos sä kaivat samalla tavalla kuin meikänä, niin on hyvä. Siinä. Laava, täällä olis taas Enderman. Voisko sä saisko sitä valoa vähän se? No. Tuon. Saatisko me niinku torratseja niinku vasta? Ei mulla oo torratseja. Mä rakennan sen katon ensiks. Se on täällä. Okei, siellä on kyllä muitakin. Tuolla. Jep. Mennään hetki. Voisin melkein käydä tappaa vähän tosta jotain. Siinä on skeleton muuta kannalta. Mitä ihmetä, torrat tota... Hei, Lassi, kato tätä. Onko tää glitchi? Mikä? Mitä siellä on? Mä en ihan varma, että tapahtuiko mä äsken niin, että... Ota hetki. Mikä? Hei, aamu tulee. Tuolla on lampaita, mä käyn tappaa. Mä äsken näytin, että tuotti valoa mulla. Tähän ruusu, kun mä yhtisin maahan. Tuolla on pinkki lammas. Tuolla on pinkki lammas. Wait, what? Lava. Eiks niitä oo vaan ruskeita ja harmeja? Äkkiä lava. Nyt ei kerkeä tekee tätä. Niitä on värisiä. Tuu jees, hakataan tää ihan kunnolla. Mä kuolen. Mä haluun kuolla. Lava! Sillä on spideri. Sillä on myös spideri. Varo! Creeperistä takana. Varo! Varo! Ei! Mä kerään sun kamat talti. Joo. Mulla ei paljon ruokaa ja puuta. Onneksi ei otettu tuota hoosit. Siellä räjähti toinen ehtiin perään. Joo, mä hyppäsin se ohi. Tuu! Can I have stuff? Ota toi. Alas se mikä. Hei vittu, mene pois Spider-Rain, paha Spider-Rain, mene pois, että täällä olla vois. No niin. Kato, come on. Saatko toinen pearli? Saatiin. Toinen pearli, niin lähetä mene. Anna mulle ruokaa ja puuta. Ja pikakse. Joo. Ootas. Oi, mä heitin toisen miekan. Mene päätti Keef, sai vähän paljon damaakea tässä viime aikana, Hassi. Mitä mä etän? Mä en kuuta.
Mitä? Osta näitä. Tämä häkki. Oletko sinä ystävällinen nyt minulle? Hyvä. Hyvä hämis. Siitä ja tuota ja... Mene hämähäkki luo. Katsotaanko niin kohta mun selän takana hämähäkki. Jep, sitä mä tässä tähtäänkin. Mä tän päätä palassi. Mitäs muuta? Tottu perttulu. Tää on aika hyvä, jos sä haluut jotain niin... Ei mä tarvin, mä... Toi Lassi luola näyttää vielä epäilyttämään nyt kun meikäläisen. Siinä on niin pitkä aika, kun mä oon viimeksi pelannut Minecraftia, ihan heitä on pitkä aika. Niinku kunnolla. Ei, mutta siellä oli niitä lampaita. Mäkään tappaa niitä lampaita. Ei laa tapaa lampaita. Ei kannata. Se on rauta. Kaita sharesia. Niitä oli paljon siellä. Mitäs minereil menee? No, niitä oli niin paljon, eihän kuten... Tarvitaan niinku sitä valoa lähteitä niinku enemmän, kiitos. No, eikö se voi tehdä puukaalia? No vois tehdä, mutta kun ei meillä oo, me ei... No, mä laitoin tekee, mä laitoin tekee. Lassi täällä. Ai täällä on enää kuin kaksu. No sitä kai... Vittu. Ei täällä on joku kaksu. Mitä Lassi? Mitä noi on? Mitä noi on? Vittu. Mitä noi on? Vittu. Noi on... Ei voi olla totta. Stronghold. Osuitko nää dunkkuu? Lassi! Osuitko nää dunkkuu? Strongholdi. Ehkä. Mitä äkkiä palo? Palo! Lassi! Torseen, ottakaa sieltä. Tää on tässä, tulkaa se oli tämän. Siinä. Mistä Lassi mainaa? Hei, Lassi mitä me sanottiin? Tokana päivänä Endi. Onko sulla sitten tortseja? Mä teen tortseja just. Mä tuun takas sinne. Mä teen meille chestin, johon mä heitän kaikkeen. Mä mennään Endiin kohta. Mietikään, kun Lassi, älä mainaa yhtä enempää, niin kun me nähdään jotakin itse. Mä tuun, nyt mainaa. Tulee valoa. Lassi, sinne on taas semmonen. Onko? On! Se on mun kimpussa! Rauhoittukaa, ne on vaan lentäviä pikku karvapalloja. Niin kuin muun teksturvakilla. Valoa. Tässä on valoa. Mitä lisää? Ei. Sä oot saanut tarpeeksi. Vai onko semmonen niinku randomi spawnaussysteemi, niitä saattaa vaan tulla tolla niinku blogista? En tiiä. Siis mitä? Ai mitä? Silverfissi. Niitä matoja. Joo siis niitä on niinku niitä kiviä. Eikö siis munia, jotka näyttää ihan kiviltä. Niitä vaan pitää hakata kauemmin ja sitten niitä yhtäkkiä vaan plumpsahtaa siihen. Siis niin, mutta niitähän tulee vaan strongholdissa. Ei kun, niitä voi tulla myös niinku tämmösillä, just tämmösillä hilleillä. Mitä nää nyt on? Joo, hilleillä. Hills. Vittu, vuorilla. Ai joo. Pois, niin, tämä on minun. Lassi, ota noi torchit. Silloin. Se on vaikeempaa. Ota noi torchit. Ah, joo. Mitä, what you doing? Mä oon vähän afrikasin. Nää portat on perseestä. Joo, tää on Lassin mainostyli on minun. Näistä pitäis yksi niinku blokkittaa vielä tästä päältä. Joo, mutta... Tikastyyli. Tikastyyli on se, mitä mä yleensä. Mä tein tänne meille nyt, onks te... Ootteks te löytynyt rautaa? Joo, ensin mä sitten jälkikäteen tehdään se, niinku niin, no parantelu. Mä alan jopa ranteen tää alkuosaa tän tunneet. Mä kyllä lähden kai meille vaikka ruokaa. Mulla on kyllä ruokaa. Ai jaa, no. Ei. No. Ja. Mä teen TNT-tä. Niin televis... Televisistä ruokaa on. Ei. Kattokaa mun kättä. Ei vaan siis... Voi vittu! Voi... Et oo tosissa. Niin ei Lassika löytynyt rautaa vielä. Oo kyllä tosissas, Petri! En löydy. Kyllä. Okei. Okay. Varo vaan. Tuun ja... Kun sä nukut, niin... Mä laitan tullut päästä. Millä sä menet? Bomb has been planted. Sekin vitun tero. Mä tein mille kanafarmeja. Ei. Ei saatu kanoja. Ja mitä mä teen tällä? Paskoja. Sillä on huonot munat. Mitä mä teen tällä? No, laitat sen tohon maahan. Siihen vaan. Laita. Anna mennä. Ei se mene. Ei, kun te pöllitte sen. Eikä pöllitte. Ei vaan, mä laitan sen tänne arkkuun, tehkää mitä haluatte. Älkää tehkö mitään sille. Se voi olla vaan. Tehkää mitä haluatte, älkää tehkö yhtään. Vittu, mä otan sen sille itelle. Joo. Pitäisikö meidän nyt jotain tehdä täällä? Ei muuta kuin dekoreittaa vissiin. Mä lähden mainoille. Tosi mä oon mainoin... Me vissiin toinen furnas ja kuitenkin tullaan tarvitsemaan paljon nopeampaa sitten. Kato, Petri haluaa auttaa mua. Ei hitto, mä onnistunut tekemään vahingossa kloonaus. Mitä vittu me tehdään? Älä sit kuole, Pete. Tehdään. Mitä hitto? Mitä me tehdään? Sä autat mua mainaamaan tässä.
Siis hei, meillä on maini tuho! Älä, ei, älä Riko! Mä teen omaa mainia tälleen. Joo. Petri, älä hypi. Petri, älä panikoi. Mitä? Jump. Ei, se pääsi pois. Hyppä. Ei tota. Hypi, Petri, hypi. Toi on aika. Hypi! Hypi niin pakko katsoa tää. Oota, menee. Mä, tota, ai. Oi, vitsi. Miks et sä oot syöny? Mä heikolla hopeella on. Heittäkää mulle alas torcheja, Jouko. Ei oo torcheja. Eikä oo myöskään koalia. No voi saa. Tähän yks torcheja, no sen heitä. No se auttaa paljon. Kyllä se auttaa jonkun verran, kiitos. Syö se ja elä silleen, se et pääs sitä koskaan pois. Kote, ota. Ai niin mä tajusin, et mulla ei oo tikkaita tosiaan. Näin niin. Mä oon tyhmä. Kuole sinne. Joo, mä kuole. Sinne saata. Terve. Mä siitä liian pitkä aikaa, kun mä oon palannut Minecraftiin. Mä tuun takaisin ylös. I'm coming up. Pete, haluatko sä lähteä hakkaan mukaan puuta? Joo. Mä teen sulle aksi. Teet mun aksi, kiitos. Haluatko tikkuja? Tuossa. Okei. Okay. Mä teen kaksi aksia. Assi. Niin tässä on ne ätsit. Oot sä olisi löytynyt mitään koalia tai jotain? Mä tarvin tikkaa. Kyllä mä löysin puuta. Koalia. Löysin vähän ironiakin. Mitä puuta haluat? Onko niinku semmoista? Ei oo väliä, tikkaisin vaan. Monta arnista. Mä vaan hakkaan silleen näitä puita, ettei jäi... No, tai en hakkaa jättipuita. Häh? Paljon sä löysit ironia? Mä en koe kun... Löysin ironia. Joo, paljon. Ei hittyki Reaper. Oh shit. Missä on? Voi vittu lasi, mitä sitä paskoja? No. Kaikki on nyt kuollut paitsi... Lassilla on 2 kuolemaa. Oh shit. Petrillä on 0 kai. 1. Niko on tappu. Nikolla ei oo yhtä. Eiku... Sä oli vahin. Sä olit... Häh? Miks mä spavnaan aina maan sisään? Se on ihan ärsyttävää, mulla käy tämä. Ota tästä spawni kuoppa. Pete, mä en tarvii tiedä, että tarvinko mä enempää, mutta mä käyn kokeilemaan. Tee mun Lassi kuopa. I'm going down. Lassi, missä oot? Menossa minun luolaan. Se on minun luolani. Lassi näyttää vieläkin, että se on tossa se spawni jo paikassa. Ootteko te nähnyt pyrstölähteen? Ai jää mua vissinkin kestää taas vähän aikaa. Ootteko te nähnyt pyrstölähteen? Mä tuli muille ehkä pyrstötähdistä tota nipsyä, se on minun. Niin, just sitä mä ensin. Lassi. Sä seisot paikallas, no. Onko se tarkoitus, että seisot paikallas? Häh? Onko se tarkoitus, että... Onko täällä luolassa? Minun luolani. Vitun nipsu. Aiku luomassa nyt. Siis... Minä löysin sen. Mä voin mennä tutkimaan nyt, kun... Just nyt kun mä liikun, niin mä voin mennä tutkimaan tätä luolaa ihan vasta. Looks like we're going down. Kotiin raudat täältä paistumaan. Onko kukaan löytynyt vielä hiiltä? On löytynyt. Tää on laavaa. Älä, no mä otan vähän. Mä otin jo. Täh? Hirveesti koalia. Hyvä. Tää on zombeja. Hyvä sikin. Mikä tuo on? Mini zombi. Tää niin, on joo, mini zombi. Mini zombi. Joo. Et kuulut väärin. Ne vaan ovat mini zombeja. Mini zombi. Eikä siinä vielä kaikki. Zombi. Jos tilaat nyt. Hei. Rotteflessit mukaan. Jos tilaat nyt. Saat kaupan päälle. Kuulemme rotteflessit. Niin. Tarvitsä hei. Miro tota torcheja. Vai onks? Ei on mulla jo. Tää. Mä heitän sinne muutama. Ai! Lassi pukittaa taas ihanas. Missä Lassi on? Onks se jo siellä kaivoksessa? Tää. No siis mä täällä kaivoksessa tutkin. Mä todennäköisesti en oo vielä liikunut mihinkään. Ei. Kiva kun niinku näkymättömästi vaan, tästä vaan katoaa tyyliin vlogkeja. Ei, siis mä en pysty tekemään oikeesti yhtään mitään. Aha. Mut siis mä pystyn tutkimaan. Tää on aika paljon ironia täällä mun luolossa. Okay. Minun luolossa? Mä otan tänne nää tortsit nyt tänne. Tata boksi. Mä tein meille searsit, niin mä käyn hakkaan niitä
tyttöjä. Mä poimin täällä kaikki nää niin puun siemenet ja niin. Joo. Hei kultaa, täysin kultaa tuolla. Hei joo, mulla olisi Apple. Ei kun... Okay. Hei, missä dynamiitti? Missä meidän D&D on? Se on mun kädessä. Heitä tänne se. Sitä ei käytä... Mä oon täällä alhaalla, heitä tänne. Okei. Tää hakee se. Miks sä haluut? Jos mä menen tästä laavaan läpi. Kato mitä mulla on. Hei, käydä katsomassa palaanko me siellä mun... Flint and Steel. Flint and Steel. On vai, toi nyt tää kyllä tilata mulle. Heitä se teidän pitää nyt taas sinne palaamaan. Hei, nyt minä spavunasin. Kuules poju, heitä mulle se Flint and Steel, mä keksin jotain kivaa. Lassi vetää tykkyvittu Afterlifea tuolla ensin, sit se vaan spawnaa. Älä kuinka tuhoa sitä, jos sun tarvitsee sitä, jos sä käsit joskus nethen. Joo joo, sit kun mua vituttaa mä räjäytän itse. Mitä, eikö se oo oikee tapa? Joo. Vitu Lassi tiittaa pelaamalla. Mitä se tekee? Siis... niin. Siis se spawnas nyt oikein, se jotenkin Afterlifeina tossa äsken, nyt se spawnas oikee tähän peliin. Lassi pingaa. Onks se kuitenkin saanu? Onko se saanut ne tota kamat, mitä kävi tuolta hakemassa? Ei. Tai ei. Se vaan tietää nyt, missä ne on. Hei, miten te kutsutte pingaamista? Lassi pingaa. Kai? Pingittää. Lassi pingittää. Jep. Niin joo, minä aina pingitän. Mä oon melkein timanttilevelillä. Onko siellä kellään rautaa? Tuolla oli... Oliko siellä 203 tuolla nyt? Tuolla boksissa meni. Hirveä. No joo, mä haen ne. Ehkä. Ei hitto, mä en oo tänny vieläkään oikeesti spawnata. Oot näin spawnata. Se liikui tuolla. Okei. Okay. No mut kun mä en pystynyt ottamaan tosta blokkia. No katsotaan huomaa, kun toi creeperi mut. Ai niitä on kaksi. Aa, mitä blokkia? Meillä kaksi. Mitä? Mun tehän meillä nyt kaksi. Ai niitä on kolmas. Missä meidän puuta? Ai siinä. Minä heittelen nyt. Ja Lassi kuulee. Sanokaa sitten kun tulee, että minä kuolen. Sä kuolit nyt. Ai mä kuolin jo. Haluuko joku tulla kattoo siis mun mainio? Ootas, mä laitan meidän sängyt. Mihin mä laitan meidän sängyt veti? No. Me voitais tehdä tonne noin semmonen sivuonkalo, mihin se voisi tehdä, mutta... Mulla ei pikkakse. Tähän minuun. Lassi on liian syvää. Tähän minuun ja tästä niinku heti, mistä minä on niinku. Mä vähän muuten kaivan tätä kans. Hei, haluuko niin, joku tulla kattoo? Niin, mutta kaivat tämän semmoseks kunnolliseksi. Hei! Hei! Mä alan... Tulkaa kattoo mun mainio. Mä tulsin. Kohta. Tuu kattoo. Kun pitää tulla takaisin tuo portse. Onks se vettä pohjalla? Ei ole. Voi. Että kun me ollaan paskoja. Vieressä on tikkaat. Ei oo pohjalle asti. Ei niin se olikin se juttu. Mä teen nyt ne tikkaat. Oli todella ihana pippo kuolemaani. Sulla oli vaan akse. Ja miekka. Nyt on pohjalla tikkaat. Mä kuolin uudestaan! Oho! Mä kuolin kuolleena! Juttu on siinä, että siinä välissä ei oo tikkaita, Pete. Mä selvisin! Olenko vähän pro? Älä koske muun. Sä oot sun miekkasta. Se on omeen. Mistä mä sain omeen? Onks sulla... Hei, aina mulla... Tehän tuli... Kiitos. Tehän tuli tossa äsken, että mä kuolin zombin. Sä oot tikkari. Joo. En halua. Niin mä en uus pavodannu missään välissä siinä ennen sitä... Joo, mä oon jumissa täällä. Ei, niin. Joo. Mä teen tikkaita. Mä otan tämän muuten tikkailla. Joo, mä näin. Mutta et spämmi niitä sitten liian kovaa, muuten ei lentää yli seinille. Ei, kun mä menin ihan oikein, niin kun tein tän ylös asti, että mä pääsen. Joo, ihan vaan tolleen normaalisti. Kolme Endermania. Joo. Mä näin etkin. Moi Endermania. Kolme. Moi. Heitä yli jäävät tonne. Ota, tätä screecher. Ja, onks sulla ruokaa? Ota tikkari. No ei mä tarvitin ruokaa, kun mä kuolin äsken. Ai niin. Ja mä vein niinku varmaan 10 omenaa meidän. Hei Pete, heitä mulle samalla ironia tänne. Siellä ylhäällä pitäis olla. Joo. How do I vitu lätti? How do I ladder? Ennen kuin mä Borderlandsissa, how do I ladder? Mä lähden nyt mainitsen. Snap. Oliko se joku näppi, millä niinku pystyy jumittamaan niitä tikkaisiin? Jos sä... Jos sä katsot alaspäin ja... Ei jumalauta! Come on, mulla on tikkaita tuolla pitkin pukin seiniä täällä. Mä sanoin siitä! Perkele! Kun ne pahingossa meni sinne!
Niin, no ei se spämmätä, siksi just venää mä tuon, mulla on aksi. No mulla on kans, mä otan näitä just tässä. Ah. Kittu, mä en halua kuolla. Noin, nyt meillä on tikka tavasta. Ylösasta. Tota... Mä tuun nyt hakee itse se Ironin Dotvori. Mä heitän ne. Ei, älä heitä, mä oon sun perässä. Etkä ole. Mä heitin tikkaita sinne alas. Olen. Au, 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 au. Mitä te teette? Anteeks vittu, että on hias. Pää boostia. Meillä on täällä petenkaivoksessa nyt, siellä on sellainen pieni tunneli, jossa meillä on kaksi henkyä. Iron! Oliks siellä vaan kaksi myös Ironia? Vaan täällä ei niinku valoi niinku. Mulla on pilleet tähän läpi. Hei Niko, eiku Lassi, onko sulla Ironia missään muodossa? Miten sä voit vittu sekoittaa meidät? Kysyn vain. No ku toisen, sun nimi on Laavalamppu. Se on aina silleen Lala Lassi. Ja sitten Lassin nimi on Lasa ja se on vähän niinku Niko. Mitä? Kattokaa toi kuva. Joo, se vaan lataa etanavauhtia sitten. Ai kuva. Lassi. Onko sulla rautaa? Onko kellään rautaa? Hei äijät. Tarvitsin vain rautaa. Hei. Joku sai sen kuvan vai? Minä sain. No ei pidee. Kuka tyhmä teki sharsit? Minä, koska siellä on kaksi lammasta, niin... Mä tuun hakkaan sit mennä. No ei mun inside-klaani. Onks sulla laava... Kokoontui. Rauta. Suunnittelemme teitä vastaan hyökkää. Ei, tää. Joo. Kanskua. Tosti Endermanin. Hei, mä tarvin vaan yhden palan rautaa, dammit. Ei ole. Okei. Okay. Mihin se rauta? Mä löysin... tota... Hei, liikunko mä? Mä en tiedä, Lassi. Mun vittu Lassi ja se hyökkäys. Hei, täällä on koali. Ui, jumalauta! Just melkein pappi. Täällä on koali. Hei, mä spammasin. Se oli Afterlife. Lassi, no, ne Endermanit pelottelee. Saakutti, kun mä säikin. Hei, yks on tossa vieressä. Ei täällä on kuoli jo. Oh snap! Ne haluu sen Ender-taaren takaasi. Niko, ne haluu sen pitun helmen takaasi. Hei, ne saa tappaa. Sitten kun mulla on niitä kaksi kata. Niitä on täällä kolme. No ne oli kaikki pideissä minun kanssa. Tapee! Sä kattu mun silmi! Lassi, elä liiku! Ihan oikeesti jätkä. Ui vittu Lassi tyhmä! Poneeseen! Oikeesti! Mä tarvin rautaa! Mä oon löytynyt emeraldia ja timanttia, muuten saatana rautaa! Nyt mä voin ottaa niitä kaikkien huomioon tälleen. Mä tarvin yhden palan... Häh? Mä en löytynyt timanttia. Kyllä. Petri, mene pois! Mene pois! Petri! Mä tapan sut, jos sä menet sinne. Mä menen tänne! Ai! Timantti! Ei koske... Toisiaan. Tuokaa mulle rautaa! Tää on mun timantti, mä haluun sen. Heittäkää mulle rautaa, muuten pysykää pois, että mä lyön. Ei tulla tänne. Oletteko te lyöntekemässä sitä jotakin timanttihoeeta? Hei Niko, missä se laavapuketti oli? Petri, ei saa! Hei, mä en halua tää pöllytää. Aion pukota. Petri. Mä haluun vaan rauta. Meillä on jo kolme. Petri? Saanko mä sen yhden helme? Petri! Moi Afterlife! Minä käyn hakemassa. Ja Lassi, se on ihana olla Afterlife. Joo, se on mukava. Minä voin Afterlifeina hakata tuon timantin pukin tästä. Petri, älä! Ei! Petri. Mä tulen! Se hakkaa, jumalauta, nyt lähti. Apua. Mä tuun Afterlife. Mä tuun Afterlife. Yks, kaks, Petri. Kolme, neljä. Hitto, että tässä on paljon timanttia. Mitä? Ei! Lassi, älä! Lassi. Mä oon Afterlifeissa, ei mitään hätää. Jätkät, mä oon hommannut meille jo neljä Ender-pelaria.
Mäkin menen Afterlifeista. Hei, mä haluun vaan Ironin. Onks se vaikeeta? Toiset tappaa siellä toisiaan ja minä voin hommaa tällä Enderpäällä. Mä haluun vaan Ironin, yhden palan Ironin, Petri. Petri? Mikä omat? Haluun vaan Ironin. Oikeesti yksi pala, jumalauta rautaa. Sitten tehdään hoja kaikki. Joku pistuu mä säikäin. Mitä tapahtuu? Sillä on vieläkin yksi. Meidän seinään vaan tuli melkein reikä. Reikä seinässä. Siinä on jo niinku reikä olemassa. Kato, tuolla se vettä. Entään tappaa se. Käy tappaa se. Kuka? Jukka vettää tuolla, saatana. Onks Jukka? Häh? Ah, Enderman. Enderman. Huh. Pitää auto! Jukka on pelissä. Meillä on kultaa vähän sen timantin jälkeen. Ei, ei, Lassi ei. Aa, se ei timantaa. Laps. Harmi. No meillä on 4 jo. Mitä? Otin damagee. Hetkone. Jos mä otin damagee, se tarkoittaa, että mä oon hengissä. Lassi. Lassi! Nyt Lassi lähti. Mä haistan sut. Onks ne timantit vielä talleilla siellä? On. Muuten mä oisin tullut sinne haapavedelle. Tai äänekoskelle tai missään. Nyt pysykää poissa mun jumalattomista aarteista. Koska mä hakkasin ne käsiin, mä en saanut mitään timantteja, mutta se, että... Niinku... mä toivon, että ne ei niinku kohta vaan katoa siitä yhteen käsiin. Mä toivon sun puolesta ja mun puolesta. Mä haluan vaan yhden palan rautaa. Hei, tää on mun spawni niin vähän siitä kauempana. Niko, älä kerro, älä spoilaa! Mitä tää spawnaa? Älä spoilaa! Tää on skeleton. Voi helvetti! Tää skeleton. Kamalaa! Tiedätkö mitä on spoilaaminen? Joo. Niko jumissa! Hei, tää on lepa! Mä Afterlifeista, mä hakkaan Niko. Mä tuun sinne Lassikaan. Sä kuolit sille. Lassi, mäkin tuun Afterlifeina heilmasin. Hei, nyt pelaatte kunnolla. Täällä mä oon yksin täällä tyyliin. Lassi, missä ne oot? Hei, sun takana! Ai perkele! Niro, sun takana! Mitä vittua? Niko iski mun Afterlifeissa. Oota, hiljaa, Lassi midis. Mitä vittua? Niko iski mun Afterlifeissa. Mikä saatana? Lassi, mä suosittin, että pistän spawnin tonne sänkyyn. Alas. No missä se sänky on? Siinä minun tunnelin pohjalla. Ah, okay. Vihdoin mä saan keräämään kaikki mun emeraldit ja timantit, mitä täällä on. Et mä saa, mä pöllisin sut, kun sä tuut tänne ja vittu sulattamaan niitä. Miks sä kerroit? Ei niitä tarvi sulattaa! Mitä rautoja kyllä pitää, et saa, poika. Mulla on täällä alhaalla uuni, poika. Mä oon jo hakannut nää timantit ja jutut. Mä tuun pöllis, mä tappaan sut. Petri? Petri? Ei! En mä halu tappaa sua, mä halu tappaa sua! Petri, mä annan sulle kamaa. Okei. Okay. No. Mä voisin tehdä timantti. Mulla on 5 timanttia. Tuu seikkaile mukaan. Mennään pois täältä. Emeraldi! Niin on. Mä löysin jo yhden. Se on mun emeraldi sekin. Varo, ette mä lyö sua. Tuossa. Nyt lähti. Sitten kun menee oikeelle siitä emeraldia. Mitä? Mä en tehnyt mitään. Miksi tapoit mut? Mä luulin, että sä löit mua, sori. Älä Lassi spoilaa. Lassi löi sua. Mä tapan Lassin kohta. Siitä voi olla vielä hyötyä mulle. Targettina. Mun miekka hajus. Karkuu. Lassi. Älä spoilaa, älä kerro. Miksi? Pelist menee ilo. Hei, Lassi haluu tehdä keino, miten pääsee pois sitä Afterlifeista aika hyvin. No? Isket vaan jotakin blokkia siltä, että hän menee niinku, hän niinku hajoamispisteet. Pete, tuuks se raidaa mun kautta mob spawneri? Sä oot timantti, ei timantti vaan iron pikaksen ja mä teen sulle mun kivimiekka sulle. Kuinka, minä rupean tekemään niinku itkin fishing roadia niin miekka. Jos sä tuut tikkaat alas, siinä on 2 työkalua sulle. Tuuks sä alas? Tulen. Joo. Mä ootan sua täällä, niin lähdetään raidaan. Okei. Okay. Se on oikealla. Oikealla? Sinne missä Lassi kattoo. Juosta vaan, älä tohua spawneria. Mä en näe sitä. Se on tässä. Mä valtasin se. Enchanted bay. Jätä jo. Mikä se oli?
Oota, mä tarkistan nyt se... Et, älä riko sitä! Lassi! Mitä? Hei, mulla on enchant puu... enchant puukki. Oota. Miks mä kuolin? Hei, miksi tapoit mut? Sä koska sä hakkasit sen portaalia. No mun on vaikeis tarpeeksi vaikee respawnata, niin onko pakko... No älä just sitä blokkia hakkaa, täällä on miljardi blokkia. Oota Petri. Enkä, siis en myös hajoa sieltä, sitä mä oliks joku nimi loppu se, joku? Oli, se on hevosen name tagi. Pete, mikä se enchantti siinä kirjassa oli? En mä tiedä, mä annan sen sulle. Mulla on yksi kirja. Toi jätkät ei oo tappanu. Laava, me löydettiin spawneri. Ja timantteja ja emeraldeja ja... Joo. Kaikki tämä silloin aikaa, kun minä piideskin, niin teitä lasin... Varo petemään, ettei tuu hitboxi. Mitä? Lasin taas seisoo tossa paikalla. Ai niin mä löysin levyn, keltainen levy. Ja vihreä levy. Tuo ei tänne valoo, valoo tänne, vasemmalle. Laava, tuut mun tikkaat alas. Täällä on kultaa. Joo, mä nappaan, mä napsin. Se pakko, mene pois! Suoja mun selustaa. Missä meidän katoja? Mä saan vettä, hei. Valoo, kiitos. Haluatko sä kerää niitä ironia tai koaleita sitä? Tai ihan ei pakko. Ota hetki, mä oon vaan seikkailla sun kanssa. Joo. Yhdessä menee seikkailla! Tää menet on laivan toiseen puolelle. Nyt kun on afterlife. Kerätään kaikki lootit ja lähdetään juokseen täältä. Sitten he hemmetti meidän taloa. Tää on vaan koalia täällä toisella puolella, vaan ei kannata mennä sinne. Älä nyt spoilaa, jumalauta! Lassi piilu. Tää uin täällä laavassa. Voi helvet! Laavan pohjassa timantteja. Siis Lassi ui siellä laavassa. Ihan oikeesti! No mut kun mä en näe mitään täällä laavassa. Kauheeta. Eikä olimman pokin nää. Hei, älkää spoilakko. Koko ajan spoilakko. Ei oikein kunnolla kyllä nää. Tehänkö netherportaali? No nyt mä näen. Haluuko joku netheriin? Voidaan tehdä niitä iofendereitä näkkiä. Tota, tarvitteeks te jotain sinne? Tortsia TMS? No oikeestaan... Meillä on enemmän hiiltä kuin teikäläisellä. Jep. Mulla on timantti pikaksi ja miekka jo. Laava. Mä löysin siis timantteja ja kaikkea jännää. Mitä mulla on ämpäri? Paras hetki olla ämpäri. Hei, miksi mä sain silk touchilla niinku ton... niin, rautablogi? Onks siellä silk touchia? Mistä mä sain silk touchi? Moi Pete. Petri. Miks mulla on iron ore blokki? Blokki? Vai iron ore? Siis sellanen blokki iron ore niinku. Siis silk touchilla saa. Silleen. Niin, mikä silk touchilla sais? Miks mulla on semmonen? Nice. Miten se on mahdollista? Everything here. En minä tiedä. Siis iron ore vai? Niin. No kyllä iron ihan tulee orena. Niin, mutta se ei tullu sinä vittu mod... Ai niin jo. Ai niin jo, mä vittu Ei saakeli. Pete, mä unlockin niin. Uuden alueen. Jos sä haluat tulla tutkiin lisää. Mä oon level 6 colonel. Kotopa pistetä mun herppäden. Niin minkä levelissä sieltä te ootte? Mä oon 6. Joo. Minkä levelin Lassia? No varmaan 1. Lassi, minkä levelin? Hei, mä spawnin sieltä. Minkä levelinen petäjä? 1. Entä Lassi? Mä oon 8, eikö 7. Mä spawnasin justiin. Hei, haluatteko te netheriin? Ei haluta, mutta kai sinne joskus pitää oikeesti mennä. Niin siis mä teen netherportaali. Joo, totta kai mä haluun. Mä mainoin nyt tätä. Ei Lassi ollu ku mieka. Kun mä kuolen kumminkin kohta. Niin miekka. Hei, mä en voi enää sukeltaa nyt laavaan, kun sä teit siitä oksia. Lassi, mene pois, sä oot jotain, sä oot pahan lähetti. Mulla on vitu inventori täynnä. Pete, haluatko sä tulla dumpiks mulle? En. Okei. Mä voin. Mulla on paljon tavaraa. Mulla ei mitään tää. Ää, oi tänne putos miekka. Pete, mä heitän tohon kamaa. Jos joku haluu kerää. Ei itse asiassa, hei, mulla olisi 20 iron orea, mikä pitää sulattaa. Anna mä tuon. Petri, haluatko sä ottaa? Tossa.
Sitten mä annan vaikka noin. Mut te ei tarvi ottaa tätä roskaa mukaan. Siis sulla on diamond pikki ja miekka. Joo. Mä löysin 5 timanttia. Voi jumalauta. Ehkä se riittää. Mitä paamasta tätä neittiä? Lassi varo. Tää on aika hyvä save mun mielestä tää alkaa. Mä kuulen slaimi. Ai nais. Miten sä kuulet? Mä en kuule pelin ääni melkein ollenkaan. Mitä sä? Lassi, putepa sinäkin. Mitä sä pois? Mistä pääs pois? Tää joko skeleton spawni tai slaimi täällä alhaalla, mihin meidän kaivaa. En mä tiiä. Petri, oota, mä tuun kohta. Pete, missä sä oot? Mistä tää pääs pois? Mistä tää pääs pois? Pete, sun pitää olla korvat, mä en kuule midistä. Vittu, mä en kuule nyt, kun Lassin purkat huutaa. Lassi, täällä on goble. Eiku, onks se kerro? Hui vittu, Lassi, me sano niille vittu ämmille, että hiljaa! Jukka on täällä, mitä hittoo? Mä oon ollut koko aika täällä. Ei saa kyllä. Jukka, oot taas hiljaa 50 minsaa. Joo. Mistä oikeesti vittu täältä pääsee pois? Siis täällä on skeleton jossakin, mä kuulen. Jumalauta, tuu kerran vielä hitboxin, mä raiskaan. Ei. Passi. Passi, katso taaksesi. Katso taaksesi. Sitäkin. Milloin? Sorry. Sorry. Ei, älä, mulla on 11, mulla on kohta 12 leveli, älä. Mä oon pahoillani, mitä sä et niin paljon leveliä? Jos sä rikoisin spawner, mä raipaan. En. Mä en oo vaan kuollut kertaa, tosi kun eräät. Rikoitko sä sen spawnerin? En oo rikkonut. Okay. Mä arvasin, kun sitä ei ollut rikottu, niin sitä ei haluttu rikkoa. Mutta, Pete, täällä on jotain sun tavaraa. On se Gnoclippi, niin siiti. Kaikki ne on lagia oikein. Oo, mä näen vittu maailman läpi. Mene sänkyyn, niin no meidän sänkyyn, niin pukittaa sut, sä näet vittu maa sisään. Pete, häksä? Pete, älä tuu alas, mulla on sun kamat. Mä oon tuossa just ylös. Oota siinä. Pete, oota, mitäks ylös? Ei tänne alas! Aa, niin joo. Ootas. Petri, onks se tulla tän? Iron Mikki. Kyllä, ja miekka, puumiekka. Eikö pitäis kai kivimiekka. Joo. Ja tekee Ironista aseita ja takkeja. Ah, se oli Torchek, joo. Tosta ja... se on hieno, kun vaan itseemme tippuu taivaalta. Ole hyvä. Mä oon tällanen teidän väliaikainen Jeesus. Ne mitä hittoo? Mä heitän teille tavarat taivaalta, you know. Noin. Mä oon tämmönen teidän helvetin kotiäiti. Petri vaan tuli kattoo, se lähti. Miks täällä oli blokki tossa? Tossa. Ihan niinku päällä ei mitään. Mä oon tota tarpeeksi obsidianii portaaliin. Jos sä saat lisää, niin ottaa niinku just achievement, eikö vittu. Mikä vittu sua enchantment table ja... Juu, voin mä kerran. Tämmösen. Mä tarvitaan kirjoja heitosti. Sit 2 lisää timanttia, mut ne on helppo juttu. Kirjat on se hankala. Nykyään kun on ne, tarvii nahkaa tai sit. Jep. Se on ihan kauheat. On zombeja ovella. No perkele. Hakee lampailta villa. Ei vittu, 4 creeperia tyyli. Fuki. Mulla on vielä yksi, niin mä saan 14 palan. Saadaan portaali ja sit on 4 valmiina sitä enchantment tablea varten. Niin missä voidaan... No yks lammas hukassa, mihin se on mennyt? Au. Kahan klikkaaminen rupee kuuluu. Kaikki hyökkää kimppuun ja missä se lammas on?
Meidän pinkki lammas on kadonnut. Juuri se, minkä minä halusin, ettei katoaisi. Joku vaan pinki. Pinkie Pie. Mini zombi. Lassi, harrastatko ne samaa, mitä mä tällä hetkellä? Not Pinkie Sea Pie. Lassi, kuuleeko sä? Lassi! Sais kuolla. Joku räjähti vaan. Joo, creeperin mun perässä. Au. Moi. Moi moi. Kaisin piilo. Tarvitsä apua? En. Tai voisin mä kuulla. Moi moi! Tehty. Älä tuu hitboxiin. Kuolet vielä. Joo, wallhacks! Yeah. Ei, toi oli mua arvoni. Mihin pete meni? Ei jaksa. Hää? Lopetaksä? No tälle päivälle ainakin, mä lähden tästä keskustelusta. Ei yhtä, mä voin lähteä, koska tää on mun hallussa. Petri, just. Don't do it. Mä en tätä ainakaan ota. Pistä vaan mut elää meidän YouTubein tai jotain. Niin, mut kun mä kuuntelen headsettien kautta, enkä mä haluu kiusata ikkaa. Häh? Siis... Kun mä kuuntelen headsettien niin TVn kautta, niin... Ei vaan siis kato, pistä sun mikin mut elää. Laitat mutelle ja voit laittaa skypästäkin äänet pois. Sitten vaan huomaat, kun me ollaan kaikki lähetty täältä, että Erpa on Erpa. Kahdeltuista vielä pelataan. Mä näen ruokaa. Mulla on ruokaa. Hetki. Juu, siinä on jotain. Mulla on ompukin, mut mä ajattelin, että mä tein kulta-ompu. Niitä ompujahan oli tuolla arkussa. Aa, niitä on enemmän. Joo. Mä otanko meitä nyt on hei? Minä, Lassi ja sinä, joo. Eli kolme. Eli yksi kaksi. Villa. Niin. Mä tarvin vielä kaksi rautaa, niin sitten mulla on full iron. Onko Lassi keskustelussa? On. Lassi. Kato mun kittiä hei. Mulla on full iron, timanttimiekka ja timanttipikki. Mä oon tavallaan valmis tätä peliä varten. Nyt vaan päätetään mihin tehdään Nether-portaalia, kun saadaan lisää timantteja tehdään jukeboksi. Hieno. Hitto, mun miekka menee just rikki. Eikö mulla on toinen? Hinta kaisi. Lassi, sinä olet. Olin tuolla. Kevin. Näin, sä käytit huutamassa naiselle. Käytit huutamassa sinne naiselle. Huorot hiljaa. Ottakasin sinne kuppi. Oota, lisää. Takas koppi. Häh? Takas koppiin vai? Häh? Ei mitään. Koppi. Ei mitään. Tänään mennä Flayo toi. Hei, tuolla on toinen. Se on sama tappa, koska... Eiku ei oo, pete jos tulee myöhemmin. Mi pittu. Tää kenen se on sit? Mä suojaan tuo. Hei. No hei hei. Saakeli tää on herveetä. Niko, miksi sinussa on kiinni nuoli? Ai miksi? Tarttu mukaan. Se kattoi samalla kuin huulipuna. Missä mies se on? Sampi koputtaa ove. Joo, mä näen. Se on naapurin pena. Pena on paska tiippi, onneksi toi tappaus. Uudet penaho. Hittu, että olet täynnä nuolia. Missä sä edes meet? Lassi, tuu sä tänne, niin oot teitä täynnä nuolia. Lassi, ainakin joku näkee, että meillä on nuolet. Joku näkee meidät sieltä. Niin. Muuten vaan juokse kasa nuolia. Häh? Me ei tarvittais enää ku yksi. Kerro mitä. Venoo! Hommataan levy, älä oo... EI! EI! Mulla on puoli sydäntä. Mä tipuin tänne ravineen, tiedätkö, mikä tässä on tää kuoppa. Joo. Ja creeperi vielä räjähti. Toinenkin räjähti. Heitä ne zombit alas sinne reikää. Tapan ne sitten. Joo. Joko mä oon kuollut? Kaikki mobiin pysähtyy yhtäkkiä. Joo, en mä tiedä, et saa vielä ku... Mitä enkö? Mä oon hyppinyt tää ulkona, vaikka kuinka on teidän ympärillä. Hei, en minä tiedä.
Ai nyt, ai. Lassi tossa saat, Lassi. Mä sain damakee, josta räjähdyksestä. Se pinkki lammas muuten kuoli äsken. Joo, ei se mitään, koska me... No, sitten me ei tarvitse enää... Me ei tarvitse enää searsia, meillä on nyt tarpeeksi tota villaa. Okay. Ellei meille tuli lisää pelaajia. Hei, täällä on Enderman. Kuinka kanssa Ender... säästettä maailmaa? Mä voisin ottaa kopi... Tai, en mä tiedä. No siis... En mä tarvi kopioa. Hui. Missä tai... Ender on? Tuskin. Passi! Passi! Mä autan, varo. Mä lopetan. Aha. Niinku me... Kun ei toi toimi. Joo. Ei saatu. Ei. Hitto, mulla on 3 sydäntä. Mä kävin Endermanin päälle ilman, että mä tajusin, että mulla on 3 sydäntä. Lucky. Okei, nyt mulla on tehdä meille kaikille sängyt. Tätähän voisi jo jatkaa joku päivä kanssa uusiksi. Joo. Yeah. Kyllä. Onks sulla niitä villoja vielä? No. Etäpä yks. Mulla ei oo, mutta onks meillä stringiä, että niistä... Tuossa ota stringiä, tietysti niitä voi craftaa. Niin ne joo. Joo. Olenko sä tätä tarvitti koko paska täytä? Ei. Paljon niitä tarvii? 4. 4 joo. Neljä narun mätkä, niin saa. Joo. Ois vielä kerran tästä taitaa tulla sinne. Testa. Nyt meillä on kaikilla sängit. Täällä on 2 sänkyä. Joo. Hei, mä teen... Mä vähän dekoreittaan sitä. Mihin Pete meni? Pete lopetti, mut se hostaa tää meille. Ei, mä tein pressure playti, hitto. Mulla invili on täynnä, come on. Tu katso mun yöpöytää, minkä mä tein. Sä tykkäät siitä. Vitun kaunis. Osaatko sä laittaa torcheja tolle? Ei. Tai siis eikö se niinku pidä vaan iske tohon... Eivässä, miten se pitää tehdä? Siis ennen toimi sillä vena, mä näytän sulle. Oota, mä tarvin... Ennen se pystyy tekemään silleen, että... Laittois läpiin tähän. Ja sitten sitä vasten. Noin. Mä otan ton pois. Mutta nykyään... Oho. Riittää se, että shiftaa ja tolle. Se toimii kaikkiin pintoihin. Niinku... Suihkun, kaapin, reunukset ja laattojen välit. Kaikki menee puhtaaksi ihan. Shiftillä vaan. Osta shift 99. Mutta vaan sulle 99.98. Ja. Tuolla on talvibio, mistä voit käydä. Lassi. Älä hakkaa sinne, Lassi. No mut kun mä oon tässä maan sisässä. Aha, okei. Okay. Jos mä tullaan hakee sit. Mä oon nyt tällä kertaa vissiin aika syvällä maan sisässä, koska tässä on aika paljon kiveä ympärillä. Tää on aika syvällä, joo. Joo, sit sä et mene. Joo, ihan tahalla, niin mä yritän respawnata uudestaan. Hei, mä... Mä näin sut. Vittu te huo. Mä putosin uudestaan. Laita Pete Skypeestä äänet pois. Eikö mä vaan kuuntele tästä näitä kauheita selitystä? Mä kuulen Mirrokin huutava tuota oveen läpi sota. Mitä? Joo. Mitä mä oon huutanut? Sinä äsken näetkö sä huusit, että... Lassi, ei tee pelkoon high place. Ai niin. Mitä? Oisit nähnyt mitä Lassi, kävi. Sä kuolit. Mitä kävi? Sä tipuit... Mä voin näyttää sitä. Mä näinkö sä tipuit tästä maan läpi ja kuolit? Joo. Normipäin. Lassi, mä tippuu blokkien läpi, Lassi kuoli. Okei. Pitäisikö katella toinen päivä? Kato mun aavespaavannassa vlogit ennen. Täh, jos mä lokkaan vähän ulos. Hei, nyt mä tajan olla tarpeeksi. Hei, nyt mä oon tarpeeksi pinnassa. Niko, näet mut? Hei! Mä menen nyt. Minä menen nyt. Ai sä menet, okei. Okay. Juu, moro. Okei, okay, mäkin menen. Okay.